Choice C:llä. Se nimi. Kiitos Meihemi. Kiitos kaikille yleisesti, jotka olette onnittelut. Sä taas. Marko 81, nyt lopeta oikeesti. Mitä helvettiä? Marko. Dude. Mitä se on? Transaktiokuluja tästä, kun se on PayPalin sisällä, niin se on se suoraan se 10 menee. Yes. Ja nyt lähti... Mitä? Marko 81. Marko taas! Ihana hiirimatta Mikalla, mistä saa? Ihana Mikalla. Mä en tiedä, toi on itsensä kanssa. Nyt ulos sitä. Miten mä pääsen tästä? Miten se oli? Se vaan kaatui. Mikä se Suzuki Peräjärven Ei uudet housut sillä. Onks tää, osaaks tää mitään tehdä ja mitä tää tulee tän promonsa kanssa tänne Näytä reumaan? sinne fakkia. Ei M. vittu, me ei nyt vittu jo. Ei ku M. Painu vittu. Ei voi muuta sanoa kuin vattua nostaa. Tuuspa tänne näyttää tota vittu sormesta, vittu mä syötän sen sulla. Sä sanoit, että se syöttää sen sormen mulle. Mä pissaan. Missä se pissasi? Kato, nyt sulla sanat. Mitä sä Mika molotat? Mitä? Eikö se ollut vähän molottamista? Mikä oli moottori? No kun mä sanoin, että mitä sä Mika nyt molotat siinä. Kato, sä ajaa mun mopon päälle. Saatana vataane! Jätkää mun mopon Kato päälle. sätkä suussa kun Vittu, ajot mun mopon. Ja ajot ite saatana seinään. sulittaa. Ois kännissä. Kato. Hei! Mun mopon päälle ajoit, saatana! Jukkana! Niin se lähti. Vittu mikä jätkä, kato! Vittu, Mika tulee PV:llä ja jätkä ajaa mopon päältä. Oi vittu. Hei! Tosi reilu jätkä. Kato nyt, onks Jonnilla vähän vittu, eikö se oo ajokorttia vielä? Se osaa ajaa vittu se talon seinään. Mitä vittu? Naurattaa niin paljon. Loppe. Alright. No niin. No se riittää. Vitsi nää pakarat on kyllä aika moista. Pelaa vähän tuplapottia. No älä, mä en ikinä pääse tästä pidemmän. Sä et kattonut, se ajo sun PV päältä vittu. Eikä ajanut. Joo. PV:npä. Mihin se vata? Kato siis se kävi. Katos. No niin mä... No ei sun reisillä tota asentaa. Hei, kato. Kyllä sä Odotas. No, sun pallit on nyt jo niin pahassa. Kato. No joo. Kato Katon. spurkut. Katon. Hyvää päivää ja tervetuloa Teimon kaa. Terve. Mitä kuuluu? Miten se puhuu? Vitun dorra. Oho, ei me tota tarvittanut. Heitä ihtes mäkkeen saatana. Siellä on Jasso, me pelaa Mä Jassoa. otan 149. Markko, Niin. Itse en kyllä noihin viinaksiin ennen koosta. paina Jiitä. Minulla rupee silmä Ei kun, harittamaan, pane kun uudestaan. ottaa vähän terävää. Paina H:ta. Ei ku H. Ei ku K. Ei, mikä se on se kusinäppä? Ei kuse, en mä halua kustotteen. En mä muista, mikä se kusinäppä. No mistä mä maksan tolleen? Paina kassaa. Sitten se putos sen. P. Mistä se joi? Jukka. Mistä se juo? En mä muista. Mistä tää juo? Mistä tää juo? Juo. Enter. Miksi et sä Jukka tiedä mistä se juo? Tiedät varsin hyvin, että mistä se juo. Et voi sanoa. Kato chatti. Affa. Et voinut sanoa. Jukka, tällainen se oli ihan lapsena No jo. jos joku ei muista, Se oli niin se lapsena, saa se tekee sen kärsiä. myös niin kuin äitille ja mun isoäitille. Ette te opi. 96-vuotias Te isoäiti opi kysyy muuten. häneltä apua, että miten puhelimeen vastataan, niin Jukka vaan sanoo. Sä vedit niinku kiukkuu 3 bissejä putkeen. Katso isoäiti Kuse itse. sen päälle nyt joku sanoo. Katso itse, miten se puhelimeen vasta. Kyllä sä opit. Katso Kuse internetistä. Teimon päälle nyt teistä. Kato internetistä, niin. Mistä se hyppää? No niin, suuhun suoraan. P! No miksi se on P? Fy saatana, nyt saatana tulikka panu vittuun teiltä ja turha tulla nää ikinä takaisin. Hyi helvetti. Otapa nyt pari Jassoa siitä niin vierestä.
Jatsoo. Mikä siinä on peli? Pelataan No minä laitan, mutta laitan nuo oluet tuohon. Nouse ensinnäkin ylös. Ja nyt pelataan. Minä näytän, miten peliä pelataan. Sä et ole koskaan tällaista nähnytkään lapsena. Liian nuori. Nuorena nukkunut, saatana. Pelivaraukset. Ei tää nyt Teemu tykätä, kun mä pissasin. Saatana nulikka. Oho, meni sängyn taakse paikka. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Miksi tää siitä tuonne vasemmalle? Mä katon hymiä. Kato mikä hymiä. Nänni. Niitä on kato kännissä, sen takia tää heiluu. Niin. Vittu on vaikea Mikä pelata. panos sulla? Täys, joo. No vaikea pelata, kun tää heiluu kuin heinämies tässä. En mä saa... Nyt tulee paavoväärystys. Ei saatana, tuli tuo pattikataja tuolta. Saatana homekataja tuli sieltä. Hei, saatiin lahjoitus. Pitäisikö käydä kattoo lahjoittajat nyt tähän? Sä et vittu seuraa. Käs kurkkaamassa. Noniin. Oi voi. Sä menet tää nuuska alkaa jotenkin. Andupuro. Miten tää? Mikä takia tää hiiren johto vittu? Vaihdetaan! Odota, tää on langaton hiiri. Miksi se on? Vittu! Jukka on niin vittu back to 80s, saatana. Johdot, saatana. Hei, ootko nähnyt koskaan, miltä Batmanin hiiri näyttää? Batman vittu ei oo oikea Tässä on ihminen. Batmanin hiiri, vittu. Kattokaa, Niin siinä on valot ja kaikki. Joo, ampuuko sieltä nuolia vittu vai? se näyttää, että se meni 100 parkkerattuna. Hei, miksi toi aina lukita enää? Pyöräytää! No vittu, kun se tuli äsken. Oisko hei DJ Jani Felter, niin Game Casino sieltä nyt? Laita Casino Gamiksi. Casino päälle nyt. Odota, nyt tulee Paavo Väyrynen. Casino Gamiksi. Mä haluun pelata... Casino! Nyt tulee iso raha. Presidentti vittu tullut. Mitä vittua? Nina, mitä vittua? Vitsi mitä poliitikkoja. Tää on G900. Tää on mun vibraattori, ei kun siis hiiri. No niin, nyt on Casino. Pojat. Jes, hyvä. Casino. Casiono. Kato, ei luki. Casiono. Ei lui. DJ Zao on kännissä. Casiono. Casiono. Onko sun lisää punaviiniä mulle? Nyt alkaa olo vähän paranee. Mulla alkaa olla vittu huono. On se tuorttumassa muhun se saatana juttu. Tuorttua housuissas. Joku sanoo, että anna Mikalle vähän kuristusta. Ei saa! Toi ei elä ikinä teet. Ei vittu. Mä koskin sun hikiseen kaulaan. Nyt mä sain sen bakteerin itselleni. Niin sait. Vittu saatana. Niin taas tuli rahaa. Kuka sanoo? Haatana. Vittu, haatana. Ja motokyytiin veneellä ja sauna lämpöiseksi. Hei, joku sanoi, että saunalla ei sitä kiitos. Marko 81. Paljon sul tuli? 10. Taas. Ja sauna, no kyllä me saunan just sit ton takia laitetaan lämpöiseksi. Kiitoksia kovasti. Jukkahan ei kiinnosta nämä donationit yhtään. No jos mä vittu servaan sulle saatana serviviinit, niin kyllä... Servaa. Hei, sä oot saanut kuule vuoden edestä viinirahat jo täältä, kuule Marko 81, joka on mun fani. Mun toi follower. Sell out. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Eikö mitä sitä sanotaan? Me ei kutsuta teitä faneiksi, vaan... Mikä se oli? Et voi niinku yhtään Tää on niin läppä. Ei taitella oikeesti Casino. Pelata Maisarkaaris tuplapottia. Oi voi. Oliko hyvä imitaatio?
Oliko hyvä imitaatio? Marko. Kiitos Marko. Mä laitoin Patrik Kiiski, kiitos vaan. Mä laitoin ihan itse yksin tein. Katsoin YouTubesta ohjeistusvideon ja... Mitäs teet 13 puhelua mulle? En laittanut Jukalle yhtään. Hei, nyt tuli rahaa. Mä voitin 75 euroa. Viimeisellä näköjään pelivarauksella. Euroa. Tuolla on markka-ajassa, Mika. Tuolla on markka-ajassa. Markkalaama. Markkalama. Ei se ole sellaut, kun tahallaan tekee sellautun. Silloin se ei voi olla, se on niinku tactic, koska sitä kutsuu silloin tactical. Voi vittu! Käy oksentaa. Tactical sellaut. Rupes oksettaa itteensäkin saatana, kun kuuntelin tätä Jukan röyhyilyä. Pyllyröyhy! Nyt tuli Iiro viinaset. Olisiko sieltä iso rahaa? Tulee Jukalta pirjot. Ainakin se näytti äsken kakovan siihen maailmaan. Voi vittu oikeesti tule nyt. Mika pelaa tätä kuin oikeeta kasinoa. Nyt Iirot. Ai saatana mä muistan kun mä markkaan Mitä? aikaa. Mikä on mun idoli, mutta rahat menee Jukille? Hei! Kiitos Kuka sanoo? Marko! Ei sanonut! Sano! Ei vittu! Kiitti Marko! Marko, Kiitti. ei! Monen polen. Joku sanoi monen polen ja antoi rahaa. Näikö sä Jukka? Oho, Jerbulletti, kiitoksia. Paljon sieltä tuli? 0 euroa. Mitä siinä lukee? En minä näe sitä. Se on just tuon chatin alla. Mä en näe. Onko se 1 euro? 1 euro. Kiitoksia. Ja sano monen polen. Monen ei, polen. ei ollut kyllä kauan. Hei, oisko monen polen chattiin nyt vähän se? Antakaa tulla. Keep em rolling, monen polen. Sellout. En mä sellauttaa mitään. Nyt! Viironen! Ei. Tuo on kaikista paskintoa. Vittu tosta saa saatana penniä tää. Tää on vaikea peli kuule. Olisiko Heimo käynyt laittaa... Jugi on julkis. Miksi Jugi on julkis? Hei, miksi te laitatte tätä monen poleen? Mä en oo sellaista sanonut. Oikeesti. Miksiköhän mä oon sit sanonut? Mitä? Kato, tuliks? 45 euroa. Hei, otetaanko Falloutia tässä välissä? Ja sit kasino sen jälkeen. Kato, kun kello on 9 jo. Kato paljon meillä on rahaa oikeesti tässä mun tossa 28 000 markkaa. Se mun mopo pärisee siellä. Onko se päällä vielä? Joo, vaikka se ajoi sen päälle, niin se ei se... Se taisi 10 olla ostettu. Noniin, olisiko Fallout? No, miksi nyt Fallout, kun mulla on peli kesken? Ne meni sun tilille jo. Ajaa, okei. Miksi sun viinilasi on sun vasemmassa kädessä? Sun pitäisi käyttää sitä vasenta kättä pelaamiseen. No, sori. Ei muuta kuin kiitos ja Mihin sä teet hellurei. 5 se kalja? Hyppää pussi eteen. Hyppää pussi eteen. Et sä partsille? Mitä? Aha, okei. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Mistä toi toimitusjohtaja? Mä muistan ton. Niin TJ. Menen kirkolle. Kato, ota sen kumien jäljellä.
Missä ollaan? Eihän kirkkoa Hei, tässä. tämähän on kuin vittu player unknownsissa. Vittu myltaan. Aja myltaan. Aja myltaan, poveri. Ja flippas! Ja vittu alue tulee! Alue tulee, sähkö tulee. Liukasta on ollut. Ei se ole vai se ei sammunutkaan koskaan. Voi vittu. Tää on eka kerta kun mä ajan. Mikä on liian paljon? Aja järve. Ei kun Aja mä sitä suoraan järve. kirkkoa. Aja järve. Ei kun tuolla on kirkko. Aja järve. Voi vittu sä kaadoit mut. Ei voi muuta sanoa kuin katsoa nostaa. Miten tänne kirkolle pääsee? Mä on käydä lipittäytymässä. Miten tänne kirkolle pääsee? Tosta. Elä ajaa kirkolle mopolla. Kävellä. Aja ovista sisään. Täysiä vaan. Kaatuiko pyörä? Kaatuahan se on. Miksi siinä oli ovet? Miksi sä täältä kertaa? Mä ajattelin, että jos täällä on pääovetta jossain. On kyllä ripittäytymässä. Siis niin oli ovet. Ne oli sivuovet. No eiköhän nää oo sivuovet. Jaa. Onko tässä? Noniin. Koita avata se. Mennään eteenpäin. Ei, tässä ei oo kahvoja. Ei ollut. Ei kirkkoon taida päästä kyllä. Pakko sinne päästä. Ei se mopo on maassa. Voi vittu, ei päässyt kirkkoon. Aja järveen se. Ei mä nyt järveä ale, kun tuo oli tuttuja tyyppejä. Mitä se Teimo puhuu? I'm about to close the door. Pikkasen on kännissä. Oi. Mihin sä meinasit nyt? Mihin sä meinasit? Onks täällä mitään, missä kaikki muuten on? Onkohan Bubissa ihmisiä jos... Teemu oli just sulkemassa kauppaa. Kyllä se bubi on nyt. Minne se on? Tankkaamassa. Siinä on hyvä olla. Ja juomassa viinamisia. Tai ota ainakin 3 putkea. Kyllä se varmaan vasemmalle käyttää lähtää painaa. Kumpi tässä nyt on jurrissa? Molemmat. Nuoriso vaan rällää häyttää paikkoja. Mä otan Mikalle yksi video Niilon viisauksia. Ootko kattonut Niilon videoita koskaan? Katsotaanko aika pysyvästi. Ei kauheasti kiinnosta. Mika ei kiinnosta Niilo. Nyt jumalauta. Hakataan se.
Ei ole vielä kauppa auki. 20.00. Vei pelaa kasinolle, voit voittaa paremmin kuin Mika Markkalamasta. Kyllä. Mennään kohta. Mikä tossa? Pullo. Pitäisikö Lopelle lähteä? Se on olisi 3 kilsaa. Ei siellä ole mitään. Pitäisikö sun käydä nyt kotiin mennä? Ja Miksi? sitten, no mennään sieltä, että lämmittää sauna. No, Nyt sä oot jossain vittu kylillä ja sulla on PV. Niin mitä sä ajattelit täällä tehdä? No mä ajattelin mennä moikkaan jotain naapuria. Ei täällä oo ketään. Pubi on kiinni. Ei ne oikein ne ovet. Okay. No, miksei ovet aukene Mikalle? Onko rotumme syytä? Hei, toi ajoi ihan sikakovatusta. Mikä tuolla on? Ei niin pääse sisään. Siis eikö tässä pelissä pääse mihinkään sisään? No, kyllä niin kauppaan pääsee. No, kun täällä on yksi kauppa vaan. Käy nyt vetämässä kännit, kun sulla on Kusikopissa saa vähän. Missä oli kusikoppi? Jukka, tiedäksä? Missä on kusikoppi? Sotke nyt. Kuse omaan suuhun. Sillä on vissiin prostaatta, kun se ei pissaa enää. Pitäis lähteä metsään ajamaan, löytääkö karhun sieltä. Tää on niinku tää koko raitin niinku hienoin mesta. Niin on. Ja missään ei ole vittu metään. Tää on kyllä niin realistinen kyllä, kun ollaan voi. Koska Suomessa, mä muistan kun meillä oli Kiskossa mökki, niin eipä ollut kuin naisia siellä missään. Rikko kaupan ikkuna. Ei. Joo, sen voi rikkoa. Voiko se rikkoa? Millä lailla? Lyö sitä. Oliko se F vai? Joku H, en mä tiedä. Joo. Mutta saako siitä turppu? Tuleeko muuten poliisit paikalle? Ei voi muuta Älähän sanoa Koppi kuin katsoa kaivoo kuvetta, sinä meinaa maksattua. En maksa. Soita poliisi paikalle. Sitä ei varmaan saa. Pubi-ikkuna menee Joo, rikki koita. nyt. Ei. Ei me. Mikä siinä luki? Karjala? Mitä siinä luki? Kurjala. Kurjala. Ei vaan lukiko. Ei. Kallio. Niillä on viisauksia. Ei voi saada potkuja, jos ei mene töihin. Totta. Ja ei voi olla huonoja seksikokemuksia, jos on neitsyt. Yksi ikkuna vaan meni rikki. Ehkä Oho, tää- mitä tää on? Mitä? Mitä tapahtuu? Mitä sä meinasit tehdä? Saanko mäkin? Haluatko sä pelata vähän? Ei, me mökki kotiin. Ja Kotiin? sitten niin, saa lämmittää sauna. Sitähän ne toivovat. No mutta se mökki on siellä Niin, no miksi sä tulit? keskellä Ei. järveä. Ei. Sinä sanoit, ota mopo, minä olin myös Kaljakorin kanssa veneelle. Miksi sä lähdet kaupoille ajamaan? Se käskit ottaa mopo ja ajaa kaupalle. Aja kotiin. Aja kotiin. Lämmitä sauna. Kusisave aidan takana. Tankkaa. Jätän tankkaamassa. Dieseli. Miten se muuten nosti sen siitä maasta? Se automaattisesti se Joo. jotenkin nostaa. Jos tuohon nyt pääsee. Noni. Alright. Sitten enter, sit kun siis tulee. Oho. No. Sitten se sanoo, että enter driving mode. Sitten kun se sen sanoo. Hei. Nyt kyllä,
Mä hyppään kyytiin. Ei se... Mikä tässä oli se nopeana? Nyt tapahtuu jotain ihan muuta. Ehtii. Vatasen liikenne. Lätäsen. Vatasen liikenne. Hyvä. Pitääkö se maksaa? Mitä sillä on päällä? Näitä fakkia sen ämmä. Noniin. No äskeisen vittu olisi. Onko se distanssa? Noniin. Ja taas tuli rahaa. Oho! Jostain. Kuuntele nyt sitten se sanoo Moku äänessä se saa lause. veneeseen kyytiin ja vie työmökille vaikka. Marko. Kiitos Marko. Miksei se aja toi bussi? Pitäisikö sulla olisi pitänyt maksaa sitä? Viisauksia Jukka nyt. Viisauksia. Mitä viisauksia? Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Onko jumi päällä? Miksi ei toi ajaa toi saatana? En mä tiedä. Maksoitko sille mitään? Sä menit vaan bussin sisään. Joo. Eihän se nyt mitään, jos et sä käynyt kattoo sitä. Siinä on taksamittari siinä vieressä. Ei. No en mä nyt pysty ohita täältä. Pitäisikö ottaa toimintamusaa taustalla? Se ei oo hiivi. Mika on kyllä, alkaa olla kyllä pikkasen väsynyt. Ei mennä sitä. Sulla määrät näppää. Siis se vitun mittari, onko siinä mitään... Noniin. Oh. Shut the fuck up, motherfucker, and kiss my fucking dick. Noniin. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Ei taas lösästriimi. Odottaa vaan sun vanhempas. Ylös. Miksi ei tapannut mitään? Vittu mikä näköinen tyyppi. Se kattoo vaan poispäin susta. Kiroile siinä. M. Haista paska. Se on! Näet kuka se on? Stig! Stigu! Hei Stig. Stig, mikä Stigillä on? Meikö keikka huonosti? Keikkabussi. Kyllä miten iso pää sillä Joo, on, se on pieni Stig. nyrkki. Mä maksain tästä matkasta, miksi Laita ovi kiinni. No pitääkö se minun laittaa Pitää. se ovi vittu kiinni? Se on kuskin tehtävässä. Maksa uudestaan. Ei se anna mun enää maksaa. On kyllä hieno bussi. Noi penkit. Pöllissä bussi. No mitä voi pölliä? Eikö tää pitänyt olla Fallout 4 ilta? Piti, mutta se ei oikein lähtenyt käyntiin. Jukka periaatteessa pelaa sitä niinku ihan alusta, niin siinä on vaikea päästä sinne katsoa sitä pelin teemaa kauemmas, kun siinä ollaan niin alkuvaiheessa. Oli kiire kasinolla. Ja Jukka halusi kasinoa pelata, mutta tosin meillä on koko loppuelämä aikaa striimata mitä vaan. Että... Ja siis enitenhän me sanotaan aina vaan, että me halutaan Fallout-teemaa, kun me halutaan oikeasti Liukkosen Mikan taidetta vaan käyttää hyväksemme. Liukkosen Mika eli Litku eli Fine Garage Art jätkä on super lahjakas taiteilija, joka tekee ihan käsittämätöntä taidetta ja tehnyt meille
siis supporttaa meidän striimejä ja tekee meille ihan saakelin makeat taidot. Te näette nytkin tuossa suoraan, ette muuten näkään, mutta siinä toisessa kuvassa oli, että te näkyy siinäkään. No, ehkä ei sitä enää edes näy missään, mutta meillä oli tosi makeat kuvat siinä. Jukka on pilannut kaiken taas. Jukka hävitti kaikki. Oho, Fire Joker. Pelaatko nyt oikeesti? Joo, Se on hirveän määrä rahaa. Joo, no mikä. Mitäs tulee 10 kertaa? No mulla on vaan 2 panos. No se tulee 200 kertaa. 3 kertaa. Fire Joker. 24! 28. Femman panos. 8 euroa. Alright, Femman panoksella. Nyt tulee. Mikä kuolee kohta. Vittu mulla on paha olo. Mutta en oksenut. Yes! Fire Joker! Vittu, tuli jotain sentään. Vittu, kun se oli Fire Jokeri. Miksi se mitä tuli? siitä olisi sitten? No siihen olisi tullut niinku, no se on jokereita. Niinku, et enemmän äksiä. Niin. Okei. Nää. Joo. Tuli jokeri. Ei voi muuta sanoa, kun hattua nostaa. No onpa. 150. Mitäs? Niin rahaa jäljellä. Joo. Noniin. Kato, tuli aika moneen. 6 ei tullut. No voi vittu, miten voi tulla Tästä voi tää, tulla- jos tästä- vitosen panos? Joo. Niin miksi tulee 2 euroa? Joo. Nyt tuli 6. Niin, mutta jos se pitäisi olla parempi. Hmm. Se oli se hauska peli, se muistaakseni se semmonen, missä on niitä Missä meidän Steam Tower on? Me edistään Steam Tower. Viimeiset 2,5 tonnia Steam Tower. En mä tiedä, miten pääsee jommankumman treeneihin. Mun treeniin ei ainakaan kukaan pääse mukaan, niin valitettavasti. Jukalle jos antaa 500 euroa, niin se voi ottaa mukaan treeniin. No oho. Mulle jos antaa 2 tonnia, niin sit voi tulla mukaan. No oho. Ja tietenkin pimeänä. 9 euron panos on se juttu. Pelataan ensin 2. 9 panos ja go. Steam Tower. Onko sulla nyt 9 euron panos? 3. No miksei sulla sitä 9? No ei sieltä olisi tullut mitään. Hyvä. Soiko tää hyvä musiikki? 60 senttiä. Mitä vittu tää on? Hirveän määrä kirjaimia. Nyt lähtee. Saatana Nyt lähtee. Nyt lähtee 9 euron panoksella jätkät. Nyt No lähtee. mitään ei tuu. Nyt lähtee. Pelataan kaikki tai ei Fuck, mitään. Kaikki tai ei älä mitään. laita Kaikki tai ei mitään. Jukka Kaikki tai ei tähän. mitään. Kaikki tai ei mitään. vittua? Kaikki tai ei mitään. Kaikki tai ei mitään. 10 free spinniä. 2 tonnia tulee sieltä. No miksi sä otat 10 euroa? Vittu. Miksi se... Siinä on sulla 4 guuta, mutta se 1 puuttuu. Tule nyt Steam Tower. Näytä mulle sun taika. Näytä taika Steam Mä en Tower. ymmärrä mitään tästä. Yes, 60. Meillä on vielä muutama spin. Tulee aika monta spinniä 60. 6. 5. Onko nuo kirjaimet, että niistä ei mitään? Ei. Guu. Ja sit ne on jätkät. Onko nuo niinku nuo ihmiset vastaa mitä vaan? Ei kukaan tiedä miten tää Ei peli toimii. vittu. Ei kukaan tiedä. Vittu miten jännitysmusiikki. Yllätysmusiikki. Kyllä se, jos se tulee ne... Kyllä se voi lähteä vielä. Kyllä se lähtee vielä. Pidetään peukkua. 50. Mä haluan nappi. Mitä? Kaiken näköisiä. Saanko mä painaa? Oh, onks toi? Ei. Parempi. 9 euron panokseen mennään. Saanko mä painaa ne 4 viimeistä? Mennäänkö? Miksi nyt sit viime hetkellä? No rahat loppuu keskeen. Pitää pelata pienemmän petillä. Ois nyt mennyt loppuun asti. Ei tässä nyt auta mitään. Sitten loppuu pelaaminen. Niin se loppukin. Mä en vaan ymmärrä miksi sä tän just. Noni, eiks toi tarkoita jotain? Ei näköjään. Oh! Miksi mä laskin ne vitun panokset? Ei!
No koska sä laskit. Ei. Oli 9 € panos ja mä laskin Kato. sen. Ei. Mut ei sulla ois varmaan riittänyt ne rahat kyllä siihen. Ei tuu edes ei tuu free spin, ei mitään vittu. Ei vittu. Ei tuu free spin edes. No 2 free spinniä lisää. Ajattelin miten vähän tässä voittaa. Ja määrä näytäis pintaan, onko siitä tuli mitään. 2 free spinniä. Niin, kelaa. Ei se. 30. Yes. Mistä se tulee? Mistä vahinkoinen sinne? Come on baby, give me some money. 600 €. Ja viimeistä vielä. 2 free spinniä. Tuliko se? Ja siinä viimeinen. No viimeksi tuli aika paljon enemmän. Mut sä sai, no nyt nostat panos taas sinne. Pelataan 3. Mikä tässä on, että panos taas? Ei sillä mitään väliä kuulu. No mitä, siellä oli kaikki suoraan. Kuvia. Kukaan ei ymmärrä yhtään mitään tästä pelistä. Tässä voi periaatteessa niinku... Kato. Kyllä se tulee sieltä, jos se tulee. Oi, jos tää on kokonaan tässä tää ukko, niin sit tulee niitä free spinnejä vissiin. Nyt se pitää muistaa painaa sitä ukkelia. Ei tarvitse. Se äsken painaa. Joo. Ei tullut ihan sama voitto kuin viimeksi. Vittu, mikä voitto sieltä tuli viimeksi oikein. Mietin. Noni! Taas! Nyt se tulee 6 hunttia. No siis Viimeksikin silleen. ei, kaikki menee vaan ohi. Se menee aina silloin ylös. Toi tarvitaan, toi tommonen juttu. Joo, nyt se menee, nyt tuli taas, joo. Yes, ja sit se menee taas. Joo, noniin. Niin, nyt mä ymmärrän. Se menee torniin, kiipeä torniin. Oi! Nyt tulee suuri voitto! Huudetaan sit kaikki Älä yhdessä. huuda kahden. Suuri voitto. Taas, Yes! taas. Yes! Taas. Kyllä, Tää lukulasit. nyt se lähtee. Tule nyt saatana edes 200 vittu ees. 3-kertainen, 30. Kyllä meillä on vähän tässä mahdollisuuksia jätkät. Viimeistä viedään. Nyt koukku. Vittu. Miksei se? Kyys. Kekepoka, mä tiedän Kekepoika.
ja kaikki. Mika on ihan hiessä otsa No, oikeesti. ihan vitun paska. Huhhuh, joo. Pistetään, tää on tää viimeinen juttu, tää giveaway. Mikan on pakko päästä oikeesti lepäämään, se on tosi huonossa olotilassa. Ja ei viitti. Vähän rytmäreitä ja... Ei viitti enempää nyt Mika oikeesti, toi on huono näköinen. Huonossa hapessa Mika kyllä. Otsa hiessä. Se ei yleensä ole noin pitkä otsa hiessä. I'm still on the stream because I have to... Alright, kysymys. Vittu! Ei teistä ole mihinkään. Niin just. Kuka saa 50 PayPal donationina? Jugi pelaa, lahjoittaa. Pelatkaa se kasinolla ehdottomasti. Nauttikaa. Pelatkaa se jakokasinolla, sitä mä tällä hetkellä mainostan, niin jakokasino on se, mihin rahat voisitte laittaa. Ei ole pakko laittaa sinne, emme sitä voida mitenkään seurata, mutta että Oi se tietysti kiva. sinne voitte laittaa, ne on nyt sponssinut tässä muutaman pelirahan mulle. Siistii. Mikä Niin on tosi siistiä kuitenkin. Niinpä. Ja sitten vaihdetaan kasinoa tässä jossain vaiheessa, tässä eri homma. Mutta keksimmekö me Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Pojat, se on giveaway. Se on giveaway. Se on giveaway. Ostan koko rahalla kortonkeen. Alright, kysymys. Keyword. Okay. Casing doesn't matter. Sä mietit vielä. Joo, se tietysti meihin liittyvä juttu. Joo. Se on Minä vuonna Minä vuonna? muutimme Lauttasaaresta En mä Järvenpäähän. kysytään nelinumeroista lukua, Okei. jos on 4 numeroa. Okei. Kysymys kuuluu. Minä vuonna Mika on syntynyt? Ja vastauksia tulemaan. No niin. Ja nyt sit laulattamaan 4 numeroa, eli 1900 jotain. Antakaa Minä paukkua. vuonna 60. Antakaa paukkua. 50 € jaossa, 50 € jaossa. PayPal-tili pitää löytyä. PayPal-tili pitää löytyä. Ei muuta sanoa kuin hattua nostaa. Sitten lähtekää laulattamaan sitä chattia niin saatanasti. Nyt siitä eniten viestejä, joita koskaan olette laittanut. Juki pelaa donettaa 50, pistäkää haisemaan. Minä vuonna on Mika syntynyt. Minä vuonna Mika on syntynyt. Ei Jukka, Mika on syntynyt. Minä vuonna nyt ei oo kyse Jukasta, vaan Mikasta. Se on hauska. Miten voi olla ihminen? Siis onks mä oikeesti kipeä, kun mä... Oot. Sun pitää mennä lepäämään. Tää... Oh fuck. Mitä? Unohtuuko? Ei unohtu. Miksi sä sanoit sit sen? Onko mä avasin uudestaan? Miksi sä aiheutat mulle sydänkohtauksen? Miksi sä teet tän mulle? Tässä on oikeat vastaajat. Oikeita vastaajia on semmonen reilu 50. Joo, että... Eli 50 on vastannut Ei oikein. voi muuta sanoa kuin hattua 57 on vastannut oikein, joten tuolla lukee yleensä luku 58 vastannut oikein. Katsi laittaa Joten kannattaa laittaa viestiä. 1920-luvulta lähtien. Kyllä, eli kaikilla teillä useilla sadoilla katsojilla on nyt siis mahdollisuus voittaa 50 Ei voi € muuta sanoa kuin hattua nostaa. suorana PayPal donationina. Mihin se meni? Eikö älä nyt, tää on nyt viime metreillä. Viime metreillä, Mika. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Et sä näy siinä. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Antakaa chatin paukkua. Tervetuloa kanavalle. Ei voi muuta Niin sanoa kuin mamma. hattua nostaa. Ai, se on jäänyt se laukku siihen. Onks sulla joku äkkilähtö? Se on jäänyt vaan, se aina odottaa seuraavaa Sä matkaa. oot tekemässä pankkiryöstöä. Pankkiryöstö. Äkkilähtö on tulossa. 104 oikein vastannutta, 105 oikein vastannutta.
Mm. Mä odotan, että chattiviesti tulee loppuun. Entä? Tervetuloa kaikki kanavalle, kiitti followeista. Teitä on nyt tällä hetkellä 3970. Saataisiko 4000 täyteen tänään? 30 seuraajaa lisää tänään. 30 seuraajaa. Olisiko mahdollista? Saataisiko seuraajia? 30 seuraajaa. Ei ole paha. Jos ei tule 4000, niin Mika kuolee. Jos ei tule 4000, niin Mika kuolee. Se on teistä kiinni. Jos tulee 4000, Jukka saattaa. Nyt kaverit vaan followaamaan. Vielä voitte sanoa kaverit, että voitte voittaa 50. 50 jaossa. Saa nyt tulkaa katsomaan, kun Mika tekee. Näyks mä kamerasta? Me ollaan kakkosena suosituimpana. Täällä on vielä joku, joka on meitä suositumpi. Täällä on 10 000 seuraajaa oleva tyyppi, joka pelaa kasinoa. Siinä on 700 katsojaa tällä hetkellä. Meillä oli enemmän vähän aikaa sitten. Nyt me ollaan kakkosena. Miksi meillä on niin vähän katsoa? Jarttu 84. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Tervetuloa kanavalle. 3970. Onko se 71 nyt? 3970. Joku lähti pois. Taas tuli uusi seuraaja. Unsubscribe samalla. 3984 on lopullinen summa. 3984. Elikkä 16 enää. 16 seuraajaa enää. Hei, nyt kaverit kaikki subscribeaamaan tänne. Ei vielä subscribeata. Nyt käykää sanomassa frendeille. Älkää käykää sanoa muiden striimain kanavalla kuitenkaan. Joo, ei muiden striimaajien kanavalla saa. Sitä ei saa tehdä. Se on laitonta tuolla. Ei ole laitonta, se on huonojen käytäntöjen Se vastaista. on epäkohta. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Kohta lähtee. Oikein vastanneita on 141, eli vielä on vaikka kuinka monta paikkaa vapaana voittaa tänään. 141 ihmistä osallistuu 50 € arvontaan, joten kannattaa nyt käyttää frendit tänne uusia nikkejä, jaatte rahat, voitatte 10 tonnia kasinosta. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Euroa taikakolikoita. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Tervetuloa kanavalle. Meitä on nyt tällä hetkellä 3990, eli 10 seuraajaa lisää. 10 seuraajaa lisää ja 4 tonnia on täynnä. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Koko ajan tulee. Miten niitä tulee? Selitä Jukka, että mistä tulee? Kaverit. Miten ne voi niin? Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Follovatkaa Mikan puolesta. Nostakaa hattua Mikalle. Se on kuollut. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. 3900... Ei ole päivittynyt vielä. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. 152 oikein vastannutta. 3992. 3992. 8 vielä. 4 tonnia on täynnä. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Tervetuloa kanavalle. Bikini Fitness has followed. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. – 3992 taitaa olla vieläkin se luku. Katsotaan vielä. Onko mennyt 4 tonnia rikki jo? Tää päivittyy hitaasti.
Kysymys kuuluu, mikä on Mikan syntymävuosi? 4 numeroa. Voitte voittaa 50 €. PayPal-tili vaatimuksena. PayPal-tili pitää olla. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. 3993 näyttäisi olevan nyt. 3993. Ainakin viimeisimmän mukaan. Ja mun isoveli nukkuu tuolla taustalla. Se on hyvä, kun suosituimmissa kanavissa tällä hetkellä Suomessa on pelataan kasinoa isolla betillä, pelataan CS, pelataan kasinoa ja sitten siellä on Paint auki kakkosena. Juki pelaa kanava. Kyllä, ja toinen nukkuu siellä. Tää on tän streamin pointti. Täällä tapahtuu ihmeitä ja kummia. Tai siis katsotummassa striimissä yksi tekee kuulua. Alright. Pitäisikö kohta arpoa? Ei, 4 tonnia. 4 tonnia ei ihan vielä tuu täyteen. Kohta tulee. Mä en ole ihan varma mun seuraajien määrästä. 3993 ehkä mahdollisesti. Mä en ihan varma, onko se päivittynyt. 3993. 7 tarttis vielä lisää. Oikein vastanneita 177. Kehen arpaonni osuu? Come on, yeah baby. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. 4000 on täynnä. What? Onks 4 tonnia täynnä? Mulle ei päivittynyt. 4 tonnia on täynnä. Onks 4 tonnia täynnä? Is the fucking 4000? Onks se täynnä? 4 tonnia täynnä, Mika. 4 tonnia on täynnä. 4K! Mika, 4K! Nysellä bros. Mika on messissä. 4K, Mika on. Tuolla on Mika. 4K on täynnä. 4K. 4 tonnia on täynnä. 4 tonnia on täynnä, hei. For 4000 followers. Tervetuloa kanavalle kaikki. Kiitoksia followista. Thorin. Alright, nyt arvotaan. Nyt lähtee. Mä painan nyt. Ei enempää vastauksia. Vastaukset riittää nyt. Lopettakaa chatin kirjoittaminen. Nyt jos olette ystävällisiä, niin saadaan sit voittaja näkymään tuossa ruudussa vähän. Ei muuta sanoa kuin hattua nostaa. Vähän kauemmin aikaa. Lopettakaa vastauksen antaminen nyt. Kiitos. No niin. Enempää vastauksia. Ja sitten rollataan. Voittaja 50 giveaway. 4000 seuraajan. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. 4000 seuraajaa, giveaway, 50 €. Voittaja on Dalle J, voittaja on Dalle J. Dalle J, kuiskaa mulle PayPal-tilisi osoite, sähköpostiosoite, niin mä donateaan sulle 50 €.
Oikea vastaus oli 1976. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. I feel sick. Alright, no niin, nyt sitten donatetaan sitten Dalle Jiltä. Mistä paikkakunnalta Dalle J? Mistä paikkakunnalta oot? Onko PayPal auki? Dalle J, onko PayPal auki? Login. Dalle J, onko sulla Discordi asennettu? Onko Discord asennettu? Ouluun meni voitto tällä kertaa. Noin. Next. 50 euros. Oho, ei 50 senttiä, vaan 50. Oi vittu, 500 meinas mennä. Onnea voittajalle. Näin. Continue. Vielä dupla tsekataan, että se oli oikea henkilö. Kyllä, ei tullut muilta viestejä. 50 € menossa tänne Ouluun. Send payments now. Kalle, tuus Discordiin. Kalle, tuus Discordiin heittää vähän voittofiiliksiä. Mä laitan sun linkin tohon noin. Oulussa tavataan. Hei, se meni Andin kotikaupunkiin. Noniin. Tuus heittää vähän läppää. Iltaa. No niin, onneksi olkoon voitosta. Joo, kiitos. Onko pokeri pelaaminen sulle tuttua? No, ei ole tuttua, mutta pitäisikö se mennä testailemaan kohta? No käy jos haluat tukea tota kasinoa, joka tätä kyseistä settiä tuki, niin mä laitan sun linkin tonne, tai no se on chatissa, tai se on pyöriikin siellä chatissa, niin sä voit siellä, ei ole mikään pakko, mutta sinne voit laittaa, siellä on bonarina, jos sä laitat sinne, sä otat sen bonuksen käyttöön, niin muista, että sä joudut sitten kierrättää niitä voittoja, että siinä on tämmöisiä kierrätyssääntöjä. Jos sä laitat vaan sen 50, niin sit sä pelaat sen 50 ja sä saat kaikki voitot itsellesi. Jos sä otat bonarit, niin sä saat vähän enemmän pelirahaa ja spinnejä, mutta silloin sä joudut kierrättää niitä voittoja. Mutta ihan miten sä itse haluut, että molemmin päin saattaa tulla iso voitto. Okei, on mulla tuttu, mä oon Andy-striimejä kattonut, kun se on hävinnyt kaikki rahat, niin kierrättäminen on tuttua. Joo, kyllä. Mutta siinä onneksi olkoon. Ootko seurannut meidän striimiä tänään?
Joo, oon mä. Tänään en oo niin kauan kerennyt, mutta muina päivinäkin on tullut kyllä muutaman kerran kurkkailtua, mitä ehtii. Siisti juttu. Onks me tuttuja tuolta bodymaailmasta vai ootko muuten vaan löytänyt Twitchistä? Bodymaailmasta on tuo Mika tuttu ja siis isä on kova toi jätkä tossa niin. tuolla takana? Joo, tämä vähän väsyneempi sankari tuolla taustalla. Mikä on hengessä mukana? Se on hengessä mukana. Joo, se on tärkeintä. Onko PlayerUnknown's Battlegrounds tuttu peli? On tuttu. Mulla oli se itse asiassa tuossa joku aikaa sitten, mutta mä laitoin sen takaisin, kun ei niin paljon ennen kiinnostanut se. Sitten kun jossain vaiheessa satut striimiin samaan aikaan, niin sit vaan tervetuloa peleille. Voittajapelit. Joo, pitää katsoa, että kerkeisikö. Ei mitään. Hei, ei sen pidemmittä puhetta. Onnea vielä kerran. No niin. Palataan. Kiitti. Moi moi. Kiitti moi. No niin, se oli meidän voittaja Dalle J. Oulusta. Se yskii vielä. Sielu on läsnä. Ai vittu. Ei siinä mitään, hei pistetään Nyssälä Bros nyt ainakin pistetään nyt Nyssälä Bros kasaan, niin Mika pääsee lepäämään kotiin ja mä saatan jatkaa ihan hetken aikaa vielä jotain pelailua tai jotain vastaavaa. Mä käyn Mikan saattaa tonne ojaan, ei kun siis taksiin, ojaan, ei kun taksiin, ja jos se on enää elossa. Pelaaks Pyro? Pyro on pois. Eikö se haustaa mua? Andy haustaa mua. Vittu, toi jotenkin niin siisti. Hei, ottakaa pieni breikki siellä katsomon puolella. Pidetään 10-15 minuutin breikki. Sitten mä tuun takas. Mä pelaan ihan jotain. Jutustellaan tai pelaillaan. Mika lähtee kotiin nukkumaan. Mika, sano kiitoksia Nyssälä Brosista. Mä lähetän sut kotiin tässä vaiheessa. Yötä kaikille. Nonni. Kiitos. Nonni. Me tullaan kohta takas. Pikku breikki. Ja pysykää, jotka haluatte vähän seurata vielä mun jotain juttuja täällä, niin pysykää kanavalla. Ei vittu. Alright. Nähdään kohta.